Tästä näkökulmasta koko akateeminen maailma näyttäytyy ikään kuin tällaisena perverssinä marsuna, joka on tuomittu elämään vesinokkaeläimen vartalossa. Juuri näin. Ja koko tää antropomorfisesta harhasta voimansaamentava debiliteetti, joka nyt sitten nimetään epäaidosti postmoderniksi uusiovallankumoukseksi, tavallaan päätyy tyhjentämään itse itsensä. Väistämättä se on redundantti, koska se kieltäytyy ensinnäkin dialogista toiseuden kanssa ja toisaalta alistaa ja riistää just sitä toiseutta, joka se kieltää. Eli moraalinen inkvisitio on käytännössä kaikkea muuta kuin joku median luoma toivekuva kriittisyydestä. No, mä olen tuosta osittain samaa mieltä, mutta lisäksi se paradigman muutos, joka on tapahtunut meidän yhteiskunnassa 80-luvulta lähtien, se rupeaa nyt tuottamaan sellaisia antiteesejä, jotka tekee paitsi koko asiasta puhumisen täysin mielettömäksi, myös pakottaa meidät ottamaan semmoisen fiksoituneen position silloinkin, kun meidän tavoitteena olisi säilyttää edes joku ambivalentti latenssi. Mä koen ennen kaikkea äärettömän frustroivana sen, että mun oma mahdollisuus koitukseen on lähes absoluuttisesti negaatio, johtuen just tästä synteettisestä retoriikasta ja semanttisesta puolivillaisuudesta, mitä mä koen tässä poliittisessa ilmastossa ensinnäkin, ja sitten muun kompetenssin puutteessa olevani pakotettu artikuloimaan. Eli se tarkoittaa, että tämmöinen intiimi, magneettinen kohtaaminen toiseuden kanssa, se on ikään kuin tuhoon tuomittu, koska toiseuden edustajat haluaa luoda sen ekstaasin aktualisaation tähtäävän diskurssin nimenomaan tällaista traditionaalista matsoparadigmaa edustavien yksilöiden kanssa. Juuri näin. Ja tästä syystä koko tää mun sikäli mä ymmärrän myös sun edustama tämmönen niinku näennäisen antikonformistinen nimenomaan pseudointellektualismiin nojaava tämmönen sekundäärisen falloksen niinku performatiivinen presentaatio jää koko ajan ilmaan roikkumaan. Eli jos mä yritän kiteyttää jotain relevanttia tästä, mitä sä koetat kenties sanoa, niin se on sitä, ettei tällaisella mussutuksella tahdo saada naista. Sanoit sen hyvin. Spiirakka ei kerta kaikkiaan. Rohkea. Ei.